Ciao meikäläiset, tervetuloa uuden videon pariin. Eli tässä videossa mä tosiaan teen taas vähän updatea. Mietin, että hetkinen, ihmiset, haluatteko motovlogia? Tai jotain sen tyyppistä. Mä saan sen järjestettyä, jos te nyt vaan haluatte. Mulla olisi kaikki mikit ja kamerat ja muut vastaavat kyllä löytyis. Mutta haluatteko tämän motovlogia? Ja Ripman Creeperi. Ja tällaista kysymystä kysellen tällä kertaa ja tänään. GG, se olisi, no niin, oliks muuta? Ei mulla ollut muuta, heippa, hei.